Joo, tuommoinen hiomakone, kerniläinen. Aika vanha, mutta katsotaan miten se saatiin kuntoon. Näiden kanssa ei kannata kyllä heti luovuttaa. Ne kyllä saadaan pikkupatentoimalla aina toimintaan. Joo, sai tämmösen hiomakoneen. Sitten on näköjään lähtenyt vissiin pois se tuo. Tämäkin on näyttäisi olevan aika pinoosa. On tuommoinen 2002 vuoden näköjään. 3,5 wattinen. Otanpa päälle täältä se. Ei jaksa vettä. Sitten kun laitetaan tämä löysälle. Aikamoista ääntä pitää. Täällä on tämmönen naula laitettu. Kokeillaanpa nyt. Sama homma. Pitääpä käyttää tuo auki ja samalla tuo, että miksei se jaksa vettää tämän kanssa. Mäkin on aivan pohjassa jo, että löysimmällä. Vain sitten pöytä irti tästä, jos saa. Oh fuck, sinne meni se pultti. Sitten otetaan tämä remmikotelo auki. Täällä on kuulemma joku remmiongelma ollut ainakin. Tämä on melko kirja. Oho. Täällähän on remmin palasta ja mistä ne nuo? Ai se on kulunut tuo ja nuo rikki. Voi, tää on ihan väärä remmi. Jaha, tää on. Tuo on mennyt aivan hajalle. Täällä on joku pultitkin ollut. Tämäkin on syönyt rikki. Joo, se on syönyt melkein itsensä läpi täältä. Ei kuulosta yhtään huonolta. Tuonne on vissiin tehty jotkut patentit, että se on noin yllällä. Otetaanpa tuo kokonaan. Eikö se ole vaan? Se on löysytty sen verran, että se remmi mahtuu. Mikähän tässä oli vikana sitten? Käytetäänpä nämä täältä auki ja rasvataan vähän laakerit ainakin ja putsataan. Tuoltakin on rikkisuoja. Otanpa saataisiko ne tällä rullalla tehtyä itse kans. Tuolta pohja irti. Nyt en tiedä miten tässä käykö tämän löysältä. Katsotaan. Kato tuoltakin. No nyt. Eikä lentänyt esimerkiksi. Vähän on hyvä aina kuvata nämä videot, niin tietää sitten miten tämä kouluttaa. Tämähän on täälläkin on jousi. Onkohan se kuja kertaa? Näyttääkö tämä helvetti? Se on siisti auto. Niin. Joo.
Niin, siellä on vähän uutta rasvaa. Miten me saadaan tää takaisin? Miten tämä saa? Nyt. Oi vittu, tuokin meni rikki. No, se pitää sitten liikaa. Tämäkin on joutunut poikki. Nämä. Ne on poikki. No, ei se nyt tarvi. Saadaanpa helpommin tuo uusi remmi sinne. Joo, nyt meillä oli tämä, joka oli halaakin, hajonnut, kulunut. Eiköhän me laiteta kuule tuommoinen rikka, mikä täällä on, niin tuonne kartaan vähän reikää isommaksi ja hitsataan tuonne kiinni. Tuonne jää pikku väli sinne, eli ei haittaisi. Vetän tuota vähän isommaksi, katsotaan. Kokeillaan, saako tällä kiinan perällä. Nyt se menisi tuo alu ainakin, mutta saataisiko me tuota vähän juttua jollain. Katsotaanpa saataisiko tällä. Kokeillaanpa vähän äkäisemmällä. Eihän tuo muuta kuin kiillotti pikkusen lähti, mutta otapa tuolla rälläkällä suoraan tuosta. Nyt hitsataan tuo prikka tuohon ja toivotan parasta. Ja koska meillä ei ole oikean kokoista remmiä, niin pitää ottaa tästä reunasta vähän. Se on nyt kulunutkin jo tuosta. Katsotaanpa. Jos mä lähetän tällä kokeilla. Ja tämä pitäisi linjata suoraksi tuon kanssa. Se on kyllä melko tiukka. Noin, se vaan näpsää. Joo, tosiaan mä laitan tänne väliin pari mutteria. Tuo remmi on niin tiukka, että tää pitää voi säätää. Niin näillä me voidaan sitä kireyttä vähän säätää. Nyt se on vähän löysempänä, testataan. Niin tuohan ei ole nyt kiinni, perkele. Joo, mehän pitää laittaa ensin pois tuolta ja laittaa ne kiittämään. No niin, ei se ollut ainut asia sekään mikä unohtaa. Meidän pitää laittaa tuo koteille, tämä. Sekin tulee nyt pultteja alla. Sehän menisi. Meni niitä panahan naisia. Juu. Nyt se näyttäis tuo remmikin, että se olisi aika kiinni. Katsotaan. Oi että kokeillaan. Sitten kokeillaan uusi juomapaperi. Niin, koitetaanpa ujuttaa tätä kautta tätä uusi naava. Saataisiko me tätä sen verran rautetta? Onkohan täällä ehkä liiankin tiukka tai nyt tököitä. Tämä lähteekö se veättään tuota? Joo, eli liikaa on tuo. Lähti heti sinne sivuun tuosta. Eli tätä vedetään nyt tänne sisäänpäin, että se tulee tänne päin. Katsotaan. Meni vähän liikaa. Tästä löydetään lisää. Otetaan sinne päin.
Toimiko unelma? Unelma säleittö. Meidän pitää putsata, että se on liima, niin kyllä se tällaisen vertainen lähtee. Minä mietin, että tässä olisi semmoinen tarrasysteemi ja näissä olisi tarra näissä hiontasysteemissä, mutta näissähän on liima. Laitetaan tuohon vaan. Siinähän se on. Ei. On hyvä. Toimii.